No niin, moro vaan kaikille sen Hege täällä. Tosiaan tänään videon aiheena ei olekaan mikään top 5 tai top 10 listavideo, vaan tällä kertaa mä ajattelin antaa teille mahdollisuuden kysyä mut erilaisia kysymyksiä liittyen melkeinpä mihin vaan. Ottakaa ihmeessä tykkäys tälle videolle, jos täältä mä teen vaikka kerran kuukaudessa tämmöisen videon, mistä voitte kysyä multa ihan mitä vaan. Eli tosiaan, tää on simppeliä. Te voitte siis laittaa tämän videon kommentteihin erilaisia kysymyksiä liittyen vaikka muuhun, YouTubeen, Fortniteen tai ihan mihin vaan muuhun. Ja tosiaan, sori kaikille, jos tää setupi vähän kaikuu teille. Mä oon tosiaan muuttanut just hetki sitten uuteen paikkaan. Tässä on vielä vähän valmistelu kesken, joten jos tää setupi vähän kaikuu tai kuulostaa oudolta, niin pahoittelut siitä. Ja tosiaan maanantaina mä tuun uppaamaan teille täysin uuden uutisvideon, jossa mä tuun kertomaan teille tosta uudesta Fortnitein ja Stranger Thingsin yhteistyöstä. Ja sitä videoa te ette halua missata, joten muistakaa laittaa ilmoitukset päälle klikkaamalla sitä kelloa sen tilausnappulan vieressä. Ja tosiaan, se syy minkä takia nyt ei parin päivän tullut yhtäkään videoa, on tosiaan se, että mä olin nyt pari päivää ja tämän juhannuksen ajan mun mökillä, jonka takia mä en tosiaan voinut tehdä yhtäkään videoa teille. Mutta täällä tulevalla viikolla mä tuun joka päivä tekemään vähintään yhden videon teille. Ja mä oon tosiaan kans ensi viikolla aloittamassa täysin uuden sarjan mun kanavalla, elikkä laittakaa ihmeessä kommentteihin teidän veikkauksia, että mikä tää sarja tulee olemaan teidän mielestä. Ja viimeistään parin viikon päästä mä tulen aika varmasti myös tekemään teille uuden setup-videon tai setupin esittelyvideon, kun mun setup ja muut asiat on laitettu kuntoon. Ja hei, jos te haluat tulla mukaan pelaamaan Fortnitea vaikka tänään, huomenna tai ylihuomenna, niin se on todella helppoa. Tässä videossa ei tosiaan mitään keksiä tai mitään muutakaan piilotettu, vaan jos te haluat tulla mukaan pelaamaan, niin menkää käyttää Fortnite Item Shopissa Support Creator-koodia Hoge ja kommentoikaa tämän videon kommentteihin, millä nimellä te pelaatte Fortnitea. Elikkä kommentoikaa teidän Fortnite-nimi ja kommentoikaa myös kommentteihin Epic Games-nimi, jos toi perus Fortnite-nimi ei jostain syystä toimi. Ja tosiaan, tän uuden sarjan lisäksi mä en hirveesti pelaa mitään muuta kuin Fortnitea, mutta jos haluatte nähdä jotain uutta videoa tai peliä tällä kanavalla, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin teidän ehdotuksia liittyen vaikka peleihin, videoideoihin tai ihan mihin vaan muuhun. Mä en lupaa, mä aloitan minkään uuden sarjan, minkään ehdotuksen pohjalta, mutta jos joku todella hyvä ehdotus tulee mulle, niin mä lupaan ainakin harkita sitä. Ja mä en vielä tiedä ihan tarkalleen, että minä päivinä tulee tätä uutta sarjaa ja milloin tulee Fortnitea, mutta mä tuun päättämään sen myöhemmin varmaan ensi viikolla tai sitä seuraavalla viikolla, riippuen siitä, minkälaista palautetta toi uusi sarja saa. Mutta tosiaan, tää oli tämmönen vähän lyhyempi video. Laittakaa ihmeessä kommentteihin tän kysymyksiä, jos laitte tietää jotain muusta YouTubesta tai ihan mistä vaan muusta. Ja tosiaan, ensi viikolla jatkuu taas ihan normaalisti videot. Elikkä muistakaa laittaa ne ilmoitukset päälle, niin te ette missään yhtäkään uutta videota. Mutta tosiaan, me nähdään huomenna uuden videon parissa. Ja siihen asti se olisi Hegen puolesta, morjes!